Delft, dove si parla in Italia, oppure parlano tutto sul Tamil. Tamil parlano in Italia. Noi Govi e non sapevo male che noi lo stima e per me qui è un caso molto signore. Poi va fatto ma so tämä on vähän suomeksi. No, eli pitkätään tota toivottavasti meidän torin tehdä tälleen näissä teitä 7 asu, kun 7 ei toiminut kun ei tuo kinettoomi tai no opsikassa ei toimi sitten kamerasovellus, niin ei puhuta eristä ääntä, joten tälleen vetään nyt, mutta tupsu on niinku tässä. Tuolla takana helpompi. Toimii hyvin. Eli näin no. Toimii että tälleen näin. Tää on vähän kikkaa kuitenkin pikku. Noin itselläkö niin pitkä iso pääni. No. Toimii tää koko asun. Tai päällekin. Siltä ehkä. Se on streaming maybe. But I don't know. As the money clock is digging to the undocking for basics 3-1, so I don't know, maybe not, or maybe, I don't know, maybe not, I don't know how,